tunnustaudun televisiosuurkuluttajaksi ja vietän aikaa television ääressä kyllä useita tunteja vuorokaudessa. Kanal Digitaaliin mä päädyin varmaankin sen erityisesti sen urheilutarjonnan ansiosta. Mä olen intohimoinen jalkapallon ystävä ja siksi siihen päädyin, että sieltä näki Englannin liigan jalkapalloa. Meillä on ollut satelliittilautanen tuolla katolla niin kauan kuin se on ollut tällä alueella mahdollista. Vasta silloin oikeastaan ymmärsin ja huomasin, että kuinka hyvää televisiokuva voi olla. Erinomaiset mainiot luonto-ohjelmat, joita teräväpiirto vastaanotossa kun katsoo, niin kyllä on mukava erottaa tiikerin silmälipset. Mulla on kännykässä ja läppärillä ja sitten myöskin tabletilla sovellus, eli kaikilla mahdollisilla välineillä katselen. Sitten vielä yksi semmoinen hyvä puoli, että mulla on puhelimessa mahdollisuus etäohjauksella panna myöskin tallennus. Vaikka olisi reissussakin, niin yhtäkkiä kun huomaa, että joku, sanotaan nyt vaikkapa Englannin kupin finaali on tulossa ja en ole muistanut panna tallennukseen, niin minun ei tarvitse muuta kuin kännykällä lähettää viesti vastaanottimelle ja ilmoittaa tallenna. Ja kun tuun kotia, niin voin ruveta katselemaan sitä. Kokonaispakettina ja kokonaispalveluna Kanal Digitaalilla on minun mielestäni kaikki ne palvelut, mitä television katsojana osaan kuvitella ja vaatia. Että kokonaisuutena siihen palveluun, jota Kanal Digitaal on mulle tarjonnut, niin olen ollut niin tyytyväinen, että en mä osaa parempaa olla vaihtoehtoja.